Papskasa, lasimasa, taisi, pappa, tuntun, pappa, Hemuli oli kertonut muumipeikolle lukkakalasta. Kala valtasi heti muumipeikon ajatukset. Isoisäni äiti kuulemma näki lukkakalan. Sinähän et ole nähnyt sitä. No, minä olen kakatieteilijä. Minulla on aivan kasvain. Lukkakala voi nähdä ainoastaan Imatralla. No voi. Jos on ylitettävä vuoret. Minulla on kakala. Ota. Oi kiitos. Tuonne. Selvä. Tässäkin on. Tää on. Persöstä lähdetään takaisin Lappeen rantaan.